Parhaat nettikasinot ja bonukset löydät osoitteesta casinoprofessor.com. Moro moro. Tein tässä video Lokote Mankista. Uusi Quickspinin peli tässä taustalla ja puhun tuosta veikkauksen uudesta uudistuksesta. Eli näitä peliautomaatteja ei pysty pelaamaan enää ilman, että tunnistautuu. Eli pitää olla aina joku veikkauskortti tai joku muu tapa todistaa se henkilöllisyys sillä pelitilillä, että pääsee pelaamaan niitä koneita. Eli siinä ei ole käytännössä oikein mitään eroa siihen niin kuin nettikasinolla pelaamiseen mun mielestä. Se on niin kuin anonyymi pelaaminen on nyt lailla kielletty Suomessa. Ja tämä pitäisi niin kuin ilmeisesti tulla jatkossa sitten noihin niin kuin muihinkin uhkapelijuttuihin, niin kuin arpoihin ja tämmöisiin. Mielenkiintoa kehitystä siellä. Mä haluaisin vaan kysellä kommentteja ihmisiltä, että onko teidän mielestä tässä jotain järkeä vai onko tämä niin kuin huono suunta, mihin ollaan menossa. Mun mielestä oli ainakin hauska pelata muutama sentti noihin koneisiin joskus kaupassa käynnin jälkeen. Että ei sanakaan mun mielestä mitenkään erityisen ongelmallista ollut, mutta nämä on eri mieltä. Mut joka tapauksessa niin ne sitten ehdottaa siellä työryhmässä, että noihin pelikoneisiin saataisiin jotain tuommoisia uudistuksia, millä saataisiin sitä uhkapelaamista sitten vähennettyä tai seurattua. Esimerkiksi ilmoituksia tietyn aikavälein, että kauanko on pelattu ja paljonko on rahaa mennyt. Ja sitten noita niin kuin maksimitalletuskattoja ja niin kuin tappiorajoja. Eli kaikkia tuommoisia juttuja, mitä niin kuin on jo ulkomaallisessa nettikasinossa aina ollut ennenkin. Ja nyt ne on viimeinkin rantautumassa Suomeen. Ja nyt ne on silleen, niin kuin, että okei, tämä pelastaa Suomen uhkapeliongelmista. Joka on mun mielestä vähän tommonen, eikä outo ja tehopyhä juttu. Lähtee purkaa tuota juttu. Yksi mielenkiintoinen juttu, mitä ulkomaalaiset nettikasinot ei tee. Mitä noin harkitsi, että jos on veikkaustilillä liikaa tappioita, niin sitten soittelee puhelimeen ja kyselee, että hei, mitä siellä kuuluu, että onko sulla peliongelmia tai jotain vastaavaa. Ei siis niinku, sinänsä jo ymmärrän, että ihan hyvä ele, mutta onko tommonen kyttääminen sitten niin kauhean tarpeellista, en osaa sanoa. Tietysti sitä hassua, että niinku, toi uhkapelaaminen on hyvästä tietyissä paikoissa ja pahasta joissain paikoissa, niin se sydeemi on mun mielestä vähän niin arveluttava, että miten ne tota esittelee. Voitte, mä pistän tuohon vaikka videon alle, että on Yle artikkeli, jos joku haluaa lukea se ja katsoa ne tarkemmat speksit, mutta tässä se pääosin nyt tuli. Eli nettipelaamissa ja kolikkopelien pelaamissa ei oikeastaan mitään eroa, että samalla vaivalla kuin pelaisi siellä peliautomaatilla, niin voisi periaatteessa pelata kännykällä nykyisin, että en näe sitä suurta syytä oikeastaan pitää niitä siellä kaupassa, jos on semmoista. Paitsi äänyterot voi pelata kolikoilla, että se nyt on varmaan se äänytero, että kännykkään ei voi pistää toistaiseksi kolikoita. Ehkä sekin joku päivä vielä tulee sitten, kun saadaan kolikot teleportattu jonnekin, mutta ei vielä tänään. Kyllä, toi on niinku, ne puskee monennäköistä lakia uhkapelialalla ja niin on selvästi ollut tylsää siellä, että ne haluaa rahaa ja ne ei halua rahaa samaan aikaan. Vähän niin kuin tämän Lokote Mankin, tässä tuli joku tekninen ongelma, mä restartan. Tuossa on myös mielenkiintoinen juttu tuossa uutisessa, että noissa veikkauksen automaattissa on ilmeisesti niin kuin 2000 euron tappioraja. Niin kuin kuukaudessa hävitä 2000 euroa ja nyt se laskettiin 500 euroa ja nyt se taas nostettiin 2000 euroa. Eli ilmeisesti niin kuin suomalaisilla sitten heidän mukaansa varaa hävitä 2000 euroa kuukaudessa, niin mä joutuu ongelmiin. En tiedä, niin kuin, millä logiikalla noita sitten niin kuin valitaan niin kuin noita summia, että kuinka paljon on oikein hävitä ilman, että on peliongelmaa. Kaikki tuommoisia mielenkiintoisia filosofisia kysymyksiä. Ilmeisesti nyt se on 2000 euroa ja sen verran saa Suomen valtiossa hävitä ennen kuin pistää pelit kiinni. Mun kiinnostaisi, miten tää More Monkeys toimii. Ei tän kai hyvin lentoon lähtenyt. Okei, saataisko vielä vähän muutama tänne? Okei, jatkuu tän niin kauan, kun näitä tulee. Vissiin. No, banaani siihen. No eipä kauhean häppänyt. Kyllä mä suunnilleen sain tosta uutista, niin
sanottavani sanottu. Mä vaan kiinnostan, niin kuin, onko kukaan muu seurannut tuota kehitystä ja mitä mieltä te olette tuosta. Onko täällä muutenkaan paljon porukkaa, joka pelaa noille kolikkopelejä sen enempää vai onko tää kanava lähinnä tämmöstä niin kuin, pelkästään nettikasinokattelijoita? En oikeastaan kysynyt tästä aiemmin. Kiinnostaisi tietää. Mä voin seurata tuota kehitystä kyllä, jos porukkaa kiinnostaa tietää näistä lisää. Seuraanut uutisi huvikseni muutenkin, niin voin kyllä raportoida videolle isoimmat muutokset, jos tämmöisiä tulee. Mutta ei siis toisaalta mitään sen radikaalimpaa, että siellä näistä puhuja. Pikkuhiljaa asia etenee. 2023 taisi olla se, mihin ne tähtää näillä uudistuksilla, ettei tämä nyt ole ihan tämän päivän juttu vielä, mutta kaikkea voi sattua ja tapahtua lyhyessä ajassa. Nyt se onkin mielenkiintoista, kun tuo Veikko äsken ajattaa valtion budjettiin tosiaan 200 miljoonaa euroa ilmeisesti nettoa, että nyt ne sitten haluaa sitä nettoa sieltä, mutta sitten ne kuitenkin vähän niin kuin haluaa sitä. Se on vähän niin kuin, ehkä sen pitäisi vaan päättää, että mihin tässä nyt pyritään, että onko uhkapelaaminen jees vai eikö ole valtion mielestä. Sitten mä pelaan vaan ulkomaalaisen nettikasinon, tää on mulle ihan hyvä, vaikka nyt näin mä takkiin tuleekin. Näin tässä yleensä käy, rahaa meni tälläkin kertaa. Pitäisikö Veikkauksen viranomaista soittaa mulle vai ei, pistäkää kommenttia mulle, kirjoittakaa alle ja kiitos taas, nähdään seuraavalla videolla.